Joo, tervetuloa tsekkaa mun toista YouTube-videoa tänään messis. Lavaredo. Kerro mitä me tehdään tänään. Tänään me tultiin viettää studiopäivää ja meillä on haaste tehdä tunnisbiisi. Katsotaan kun parempi. Onko mä tein sitä 4,5. Kuulitko meidän haasteen? Kyllä. Vai, mä lupaan mä voitan, mä lupaan. Sami kumman puolella? Okei, nyt me saavuttiin studioa. Kerrotaan vielä säännöt. Tunnissa pitää äänittää sekä kirjoittaa. Tehdäänkö silleen, että sä oot eka puoli tuntia tässä, mä aika puoli tuntia täällä. Sitten jos mä haluan äänittää, siinä välissä mä koputan oveen ja sitten vaihdetaan paikkoja hetkeksi. Ja kuvataan niinku molempien tilanteita silleen täältä ja sit kun mä oon tuolla esim. Joo, totta kai. Niin pysyy messissä. Joo, tehdään silleen. Paras mies voittakaa. Sami, sä saat päättää mikä biitti meillä on. Näytä meille mikä biitti. Eli mennään ihan randomisti. Ihan random, saat päättää mikä vaan. Ja me tehdään sama biitti. Joo. Okei, fiilataan vähän. Okei. Onko tää sauda hullu? Tää sauda hullu. Okei. Mä teen. Mä meen. Ei enempää. Cut. Okei. Noniin, aloitetaan, laitetaan aika päälle. Katsotaan. Siitä lähtee tunti. Nyt alkaa. Nähdään. Meitsi lähtee pois. Miten tää ovi aukeaa? Auttakaa mua äkkiä. Tunti alkoi jo. Nyt mä saavuin tähän. Mä oon puoli tuntia tässä sohvalla. Sit mun vuoro mennä studiolle. Katsotaan kumpi skriivaa paremmat tekstit. Okei, eli 55 minuuttia aikaa jäljellä. Make on toisessa huoneessa. Ja meitsi alkaa kehittää nyt tästä jotain hullua. Mä yritän miettiä aihetta. Mä mietin mistä mä aloittaisin. Aihe voisi olla vaikka se, että niinku heitää vaan punchline vähän niinku, katsotaan mitä tulee. Mä sanoin Markukselle saatana liäkkä. Mun piti vaihtaa paikkaa, mä en keksi mitään. Mun pää lyö ihan tyhjää. Mä en legit keksi mitään. Tää alkoi stressaa. Eli nyt on aikaa jäljellä 38 minuuttia. Meitsi on duunannut hulluja juttuja täällä ja Make tulee nyt. Mitä hullu juttui? Mä oon duunannut venot. Mitä hullu juttui? Paljon aikaa jäljellä. Siinä oli 38 minuuttia. 38 minuuttia aikaa jäljellä. Joo. Vaihto. Mennään. Meitsi lähtee. Vaihtuu. Mä sanon mä tuun voittaa tänne. Mä sanon teille mä tuun voittaa tänne. Hei. Niin siis mihin mä menen? Tässä on vaan joku sohva, onks mä vaan niinku tässä? Nyt mä oon ollut studio hetken. Mä oon saanut vähän parempaa settiä. 30 minuuttia aikaa. Kohta pitää alkaa äänittää. Vaikka on puoli tuntia aikaa jäljellä, mua stressaa, koska äänitys mulla aina venyy. Katsotaan mitä mä saan aikaa. Eli tosiaan Make on nyt rekkaamassa. Meitsi istuu tähän sohvalle. Mä istuin tässä aiemminkin jo. Ja sit mä olin silleen, että okei, kuvaaks mä välissä. Mut sit mä olin silleen, ei vaan mä kirjoitan. Ja nyt mulla on vähän aikaa kuvata. Mä menen chillaamaan tähän näin. Ja mä ollaan aika loppuvaiheessa. Ja vitsi, mä en oo saanut mun silleen kertsiä oikein vielä minkäänlaiseksi. Mulla on versio vasta tehtynä. Tunnissa jos pitää kirjoittaa ja myös äänittää, niin siitä tulee oikeesti vaikeeta. Mut sen takia tää oli tää haaste. Te saatte nähdä, nyt mä menen äänittää mun jutut. Sit mä yritän keksiä, jos mä keksin vielä jotain lisää. Mut yleensä maassa äikellä menee paljon äänittää, joten nyt mä saan äänitetty jotain. Mä oon tyytyväinen. Nyt pitää vielä keksiä jotain muut. Pitää keksiä joku kertsi tai jotain. Kohtaamme taas. Joo, meitsi skriivas. Mä oon kyllä vielä vähän vaiheessa. Mitä sait tehtyä? Mä äänitin jo. Kaiken. Ei, mulla on vielä kertsi jäljellä. Okei. Mä yritän suoraan. 17 minuutin aikaa. Joo. Okei. Nyt mä sain vihdoin viimein kaikki kirjoitettua. Enää joku 10 minuuttia aikaa. Tepa on siellä tällä hetkellä äänittämässä. Mun pitää venää, että mä pääsen äänittämään. Toivottavasti mä pääsen äänittämään kaiken loppuun. Nyt siellä alkoi sovi. Pääsiks mä sinne? Katsotaan. Ei. Paljon meillä on aikaa? Siellä näkyy kello. 11 minuuttia aikaa. Kerkees äänittää. Munkin pitää äänittää. Tehdäänkö 5 minuuttia? 5 minuuttia. 5. Heitäks mä eka 5? Joo, heitä. Mä menen nopein tekemään 5 minuutista. Häitä. Roolit vaihtuu. Joo. Roolit vaihtuu. Mä pääsin taas studiolle äänittää. Okei, nyt lähdetään rekkaan. Come on. Vitsi, mulla ei oo vielä valmista, mutta ei se haittaa.
silleen katsojat saa päättää sit loppujen lopuksi. Joo, katsojat saa päättää, että loppujen lopuksi kumpi voittaa. Mä sain kaiken valmiiksi, kaiken äänitetty. Mä oon ylpeä tästäni. Tunnin sisään, kaikki on valmista. Katsotaan mihin Tepa pystyy. Mä sain just äänitetty ja nyt soi kello. Kello soi. Tehdäänkö tälleen? Tepa. No. Tehdäänkö tälleen, että mennään hetkeksi ulos, sit ne vaikka missä, heittää skidin miksit siihen. Joo, mennään nyt. Tälleen. Mennään nyt. Ylös. Mennään ulos. Nyt voi ite pitää pikku tauoa. Joo, täällä oli kuuma Ei oikeesti. enää kello pyörä. Oli oikeesti kuuma. No? En mä tiedä, no mulla oli vaan verse. Verse vaan. Niin. Ei mulkin periaatteessa, mutta mä sain... Teillä on molemmilla siellä verseen ja lopussa ne kertsit. Joo, mäkin heitin Teillä meni vähän samanlainen se homma. Ai meni vai? Joo, vittu hyvin. Okei. Mä oon tyytyväinen mun tekstiin, oot sä tyytyväinen sun tekstiin? No, mä oon tyytyväinen tohon mitä mä sain aikaiseksi. Niin mäkin tunnis. Nää miksaa sinne. Mä kuulin, että sä oot heittänyt shotteja mut. En mä heittänyt shotteja. Ei sä kuulet mitä mä heitin. En mä lupaa, mä en kuullut. Ei vaan sä kuulet. Tom antoi mulle vinkin. Mitä vinki? Se sanoi mulle, että kansi heittää yksi shotti. Että susta heitettiin yksi shotti. Damn, heitit sä oikein shotin? Yhden shotin mä heitin. Damn, mitä? Yhden shotin mä heitin. No katsotaan mitä mä pistän backiin. Mitä pistit mä? Mitä Ai, sä oot pistänyt jotain backiin. Ehkä ei voi tietää. Okei. Kohta selviä. Katsojatkaan ei tiedä vielä. Ai, niin ei munkaan. Mä en oo kertonut niille mitään. En mäkään. A few moments later. Okei, ja nyt mennään. Let's go. Katsotaan miten Inge Siellä on setti valmiina ja me tsekataan mitä on saatu aikaiseksi. Oikeesti jännittää, että mitäköhän tapahtuu. Katsotaan, laitetaanko puhelin tohon noin? Laitetaan vaan. Katsotaan kumpi voittaa. Kumman tää on? Maake. Okei. Ja mä killan tän trackin, mä killan tän tunnissa. Kyllä mä huomaan, että sä tunnistat. Mä oon liekkeis, mä oon pumpissa. Ne kysy mitä vika on tossa kundissa. Kun mä teen niin paljon duuni, verti kehtaa tarjoa uusia tilaisuuksia. Gled himaa tilaan uusia. Omillani mä oon kaikista kovin salin. Oma pystin kotihain, ota malli. Ota opiks laviset tälleen. Pysy messis, mulla on riimei mun oikeen säkä leftis. Elä leffaa niinku Netflix on tarkka. Ja kerää uusia tasoja kun pelaisit. Mulla on riimei mun oikeen säkä leftis. Elä leffaa niinku Netflix on tarkka. Ja kerää uusia tasoja kun pelaisit Tetris. Miten mieltä, bro? Okei, meillä oli tunti aikaa, katsotaan mitä Katsotaan, heti tulee putkeen. Eli parhaat riimit tää kundi laittaa, make hiffaa veli, meillä on tunti aikaa. Sä otit multa yhden huntin lainaa ja sen jälkeen käytit tän munkkipaitaa. Okei, joo, veli mä oon ready, platinan seinälle, Tenho se teki. Tenho se teki ja sori nyt veli, et tälleen tää meni. Tälleen tää meni ja pakko mun kysyä, et onks nyt kivaa. Jäbä meni skriivaamiseen se tunti ja Tenholla meni vaan 30 minaa. 30 minaa, okei se oli 30 minaa. Paljon 30 minaa. 30 minaa. 30 minaa. Okei, se oli 30 minaa. Paljon 30 minaa. Oli ihan kova, no okei. 30 minaa. Okei. Ja te siellä kameran toisella puolella, te saatte päättää kumpi meistä voitti. Kumpi voitti? Kumpi voitti? Kumpi voitti? Kumpi voitti oikeesti? Tää oli oikeesti kova haaste silleen. Joo. Hyvä idea. Tää oli hyvä idea. Come on, hyvä meininki. Ja shoutout vielä Keijo Jamit, meidän tuottajat, jotka mahdollisti tän meille. Ja kiitos teille, että katsoitte videon loppuun. Kommenteista te voitte päättää kumpi voitti. Se oli tässä. Kiitos. Ja mä killan tän trackin, mä killan tän tunnissa. Kyllä mä huomaan, että sä tunnistat.